No niin, mun nimi on Siina. Olen Ruovedeltä, eli tästä Virtain naapurikunnasta. Ja Marttisessa on nuottaohjaajana. No mä tykkään kaikesta, mikä liittyy jotenkin luontoon. Mikä tahansa. Melontaa, rinkkaretkeily, hiihtäminen, sienestys, marjastus. Mä ohjaan täällä Marttisessa paljon erilaisia luontoon liittyviä metsäretkiä, melontaa, kiipeilyjä, ulkona tehtäviä juttuja. Nuottavalmennusten luontoretket on yleensä päiväretkiä, ettei olla yötä. Tietysti jos ryhmä haluaa, niin voidaan olla yötä, mutta yleensä haluat päiväretkiä. Ja ne on tässä lähistöllä. Kierrellään tässä lähimetsissä, tehdään trangioilla ruoka siellä matkan varrella. Ja sitten jos ryhmä haluaa, niin siellä voi olla joku kiipeilyaktiviteetti, siltakeihun tai joku siellä matkalla. Siihen me aina pyritään, että ryhmä saa itse etukäteen päättää, mitä he haluaa täällä tehdä. Ja mietitään vähän, että mitkä on tavoitteet täällä ololle, sille ryhmälle, mitä he haluaa sillä saavuttaa. Ja sitten kun valmennus tai leiri on ohi, niin sitten mietitään, että no kuinka ne tavoitteet, tuliko ne, täyttyikö ne. Ja kyllä me tosi paljon mietitään sen ryhmän kannalta, että mitä ryhmä haluaa. Ja parhaimmillaan mun mielestä nuottavalmennus. No se, mitä se voi antaa, se riippuu siitä nuoresta. Että jollekin se paras voi olla se, että mä uskalsin tulla tänne edes, lähteä kotoa. No jollekin se voi olla se, jos ei se nyt jännittänyt se tänne tuleminen, niin sitten joku yläköysirata, mä uskalsin sen kiertää. Tai kun oli palauterinki, niin mä uskalsin sanoa, vaikka kaikki kuunteli, mitä mä sanon. No jos sua jännittää, että uskallatko lähteä nuottaan Marttiseen, niin sanoisin, että ei haittaa, että sua jännittää ja kyllä sä uskallat tänne lähteä. Ja täällä on moni käynyt 2 tai 3 kertaa ja jälkeenpäin sitten yleensä kaikki on tyytyväisiä, että tuli lähdettyä, vaikka se olisi jännittänytkin. Ja etukäteen voi kysyä meiltä mitä tahansa, jos on mikä nyt jännittää. Eikä ole pakko osallistua mihinkään, voit vaikka vaan katsella, kun muut tekee tai kokeilla vähän. No tänne Marttiseen ihan jokainen on tervetullut ja sä voit tulla just semmoisena kuin sä olet. Sun ei tarvi yrittää olla mitään muuta. Kaikki on tervetulleita.